target grip bullseye 288-55-8000. Two contacts hostile, hot. Black 3 target south arm. Black 2 will target north arm. Black 2, Fox 3. Black 2, crank north. Black 2, people out. Black 2, spike, defensive. Obi-Wan, picture. Grouper, bullseye 315, 1000 hops. Attack rate. 10 miles. Copy. Black 2, 3, group FRA, 090, 10 hops. Kappana käännetään sisään yhtä aikaa. 110. Copy, käännetään vaan sisään. Back to turning hot. Interception. Hawking 2. Akseli tulee kohta. Jep. One targeted. 25 miles. Ota ihan sekunti. Jos ei osu, niin kolmonen samot nord ja sit lähtee nää. Back to Fox 2. 3 alpha. 2 on the merge and splash, splash. Copy. Olipa tilanne vittu, morjes. 3 heads up. Tuli nämä fuel low varoitusta.